Tai vaan se, ABC, vittu kävelee, pilluja pitkin persee se. Se on vaikka vessa mennä, niin siinä vessassa on, siinä on reikä. Siinä seinä. Näin kun on vessat, niin siinä vessa seinässä on reikä. Sinne voi kikkelin työttää siitä reiästä sisään, että tää voi joku imme, jos sillä toisella puolella joku. En mä tiedä, olis mukana sillä kaapassa, kun kloriholeissa olis... Vittu, kloriholeissa olis koko päivä! Akkas, oot tässä missä sinä oot? On se muuten tyhmän näköistä kuin ihmiset, kun ne ottaa sitä valokuvia ne peilin edessä. Minäpä näytän, että mitä se ukko näytti, kun se otti sillä kaapassa sen kuvan, niin... Minä nyt demonstroin, että minkälainen halaku sillä oli käessä. No voi vittu, kun hipukko pitikin! Ja nyt vittu! Pillut paljaas ja tissit paljaas! Heti! Poimii 5/5. Ihminen kulki ihmisen kanssa. Minä olen ostamassa etanoita. Minä kiinnitän niitä rintaan. Minä olen vittu etanan syöjä. Ping pong. Mutta ajattelin, kun akaan pillu, asentais kamera. Kamera, asentais sitten se kotona kahtas vittu. Kuulimpia näkyis, kun tulis kuvaansa, niin... Missä oot? Sano heti, missä oot nyt! 5/5. Näin! Mitenkä näin pieniä kanavaa pakettia voi? On niin se ole! No että vittu saatana perkele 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 vittu saatana saatana. Vittu, tuolla on tommonen kaljurunkkari vittu. Kitara soi! Se kitara soi! No haloo, puhelimessa! Vittu surprise! Mä sanon 1000 × 5 × 4 × 2 × 5 000 000 200 000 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
Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja vittu, ciao!